Se tekee 10,80. Jossa on se. Tässä on vain 5 euroa. No, voihan. Eikö löydy enempää? Ei No, kyllä, ei. jos nyt sitten vaikka laitetaan näitä tuotteita vähän tonne hihnan toiselle puolelle. Joo, laitetaan toiselle puolelle. Joo, siitä. No, jos nyt vaikka otetaan maito siitä sinne. Maito sinne. Tässä on vielä vähän liikaa kyllä. No, jos otetaan vaikka voi mennä sinne. jauhelihat sinne, Mä sitä tarvitsen. lihaliemikuutiot ja kaljat. Mutta Irma, oletko se sinä? Hä? Voi Jorma, se olen minä. Ja okei, moikka.